Terve, tässä on Kristian Valtanen. Tässä on meidän ensimmäisen kuukauden raportti, eli 21.2.–21.3. Eli 100 tonnia on alussa rahaa. Ja sitten lopussa on rahaa 132 710. Eli tuotto on 32,7% ja palkkio on 16% ja 16,36% tulee sitten sijoittajalle. Ja seuraavaan kuukauteen lähdetään tästä luvusta, eli 116 355. Käykää katsomassa, kun tulee taas uutta tietoa, niin tiedätte, mitä on sijoittaminen sujunut. Kiitoksia ja muistakaa käydä katsomassa uusia videoita. Moikka!